Arvoisa puhemies! Näistä vaikeistakin asioista on syytä puhua suoraan. Tässä sisäministeri Ohisalo vihjasi, että kyllä Liettuassa, Puolassa, Kreikassa tietyissä tilanteissa on jatkettu turvapaikkahakemusten vastaanottoa silloin, kun se on ollut toisen ulkovallan painostuksen väline työntää turvapaikanhakijoita, ja toisissa tilanteissa on keskeytetty se, ja ilmeisesti te hyväksytte sen. Tämä on mielenkiintoinen ja tärkeä tieto. Nyt Suomen kannalta se ydinkysymys on, että silloin kun valmiuslain muutosprosessi käynnistettiin, kokoomuslaisten selvä johdonmukainen ohjaus on ollut, että täytyy viedä sinne myös mahdollisuus, jossa keskeytetään turvapaikanhaun vastaanotto silloin, kun kyseessä on ilmiselvä ulkovaltojen yritys painostaa Suomea turvapaikanhakijoiden kautta. Onko hallitus nyt valmis viemään lainsäädäntöön tällaisen valtuuden, jolloin me emme ole alttiina painostukselle, jossa näitä poloisia ihmisiä käytetään erittäin epäinhimillisellä tavalla hyväksi? Puhemies, kiitos tästä erittäin tärkeästä ja ajankohtaisesta kysymyksestä. Niin kuin kaikki edustajat tässä salissa muistaa, niin meillä tai olemme edelleen koronakriisissä ja sen alla olemme myös keskustelleet valmiuslain päivittämisestä. Se on erittäin ajankohtainen hanke ja oikeusministeriössä on tehty esiselvitys. Tarkoitus on, että me lähdetään koko parlamentin voimalla uudistamaan valmiuslakia. Ja oikeusministeriössä valmistaudutaan tähän. Tässä täytyy tietysti sitten muistaa, että tämä on iso ja vaativa hanke. Ja se vaatii meiltä kaikilta paljon, ja se pitää tehdä huolellisesti, ja se pitää tehdä kunnolla. Sen takia se ei ole semmoinen, että me tehdään valmistelu tänään ja saadaan laki ulos ensi viikolla tai ensi vuonna. Se ei ole sellainen hanke. Mutta pääasia on nyt se, että nyt ryhdytään näihin toimenpiteisiin ja täytyy ymmärtää, että nyt kun käynnistetään valmiuslain kokonaisuudistus tältä osin, niin se on iso asia. Edellinen hallitus ei lähtenyt muuttamaan ja uudistamaan valmiuslakia. Seuraava kysymys.